Terve! Joo. Tänään puhutaan tästä asiasta. Mä tossa yksi päivä kepyttelin niinku töistä bussipysäkille. Ja annas olla. Siellä on joku mummeli. Mä oon silleen, no kiva, mummelit on mukavia. Niitten kanssa varmaan voi höpöttää. Mä menin istuun sen viereen. En niin lähelle. Tää mummo ei kyllä puhunut yhtään mitään. Mutta voi jumalauta, siis mitä helvettiä, mitä sen mummon päässä oikein on liikkunut oikeesti, kun se oli laittanut ihan kauheesti hajuvettä. Mä olin silleen pidättelin silleen, ei vittu tässä pystyy edes hengittämään, kun niinku silleen se mummo niinku koko sen koppi haisin silleen hito hajuvedelle. Mä olin silleen, voi kun toi lähtis kohta tosta pois, mä en yleensä toivo tämmöstä. Mut sit se lähti tupakalle. Mä olin silleen, jes, jes. Sitten mä voin miettiä, että onkohan se tupakka, niin kun sen niin kun ne reseptorit täällä niin kun sekoittanut. Että se on pistänyt niin paljon sitä hajuvettä. Joo, mä tiedän, että näistä ei sais jauhaa varmaan. Mun mielit on mukavia, en oo viisaita, kuunnelin niitä. Mutta kun ei. Tää haisi kuin rankkitynnyri sille hiton omalle hajuvedelle. Kyllä mä ymmärrän, että pistetään ihan pienet, että se ei haise kun tässä ihan lähellä. Mutta jumalauta, se hyökkää kun SS, niin kun hyökkäyskone, niin kun sun kimppuun ja hajureseptoreilla. Joo. Muistakaa nuorisokaiset, jos käytätte ehkäisyä, no ei kai ehkäisyä, kun siis näitä kyseisiä hajuvesiä, less is more, eli mitä vähemmän sen parempi. Mä vaan, siis minä käytän silleen tss, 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 ja en todellakaan halua, että jokukaan saa siitä mitään astmakohtauksia tai vastaavia. Esimerkiksi, jos sä meet älä sairaalassakin keuhko-osastolle tai jollekin vastaavalle. Siellä sanotaan, että älä laita minkäänlaista hajustit. Koska siellä voi olla oikeasti joka saa kohtauksen. Mietin vaikka, jos siihen olisi tullut joku ihminen, jolla on astma. Se olisi voinut saada astmakohtauksen. Miettiinkö mummot sitä? Ei välttämättä. Niin. Ja sitten mietin, että jossain bussissa, kun pistät ihan kauheasti sitä. Sä oot siellä bussissa, kaikki haistaa. Se on silleen, älä pysty hengittää. Näin poispäin. Siis ihan hirveetä. Ei vaan pysty käsittämään. Toivottavasti tästä nyt ei hermoja enää, mutta kuitenkin. Mua vaan alku tämä mietityttää ja järsyttää. Mitä tehdä, jos on se, että laita vähän. Joo. B. Yritä olla coolisti. Joo. Mitä mä selitän? En tiedä. Mut kuitenkin. Voisin kysyä, onko teillä samanlaisia kokemuksia ollut? Onko teillä alkanut päätä särkeen tai silmistä valuu vesi? Niinku mulla lähti vähän silmistä valuu vesi sun muuta. Sori, mun puhelimessa joku lähettelee viestiä. Ei anneta se häiritä. Tässä tuli tämmönen hajuista ja muista niin kuin keskittynyt video. Mutta haluaisitteko, että mä puhun ehkä pahimmasta hajuista ikinä, mitä mä oon haistanut? Se olisi erillinen video sitten. Yes. Mä en tiedä, onko mä tehnyt sitä videoa, mutta kuitenkin. Mutta kiitos, että katsoit tämän videon. Toivottavasti tykkäsit. Älä rake, jos oot mummo. Hehe. Ja näin poispäin. Me nähdään tulevien videoiden merkeissä. See you around. Boys and girls.